tehdään tämmönen pieni testivideo. Tässä olisi tämmönen meidän 2006 Ponssen piiveri. Siinä on tämmöistä pientä näpertelyä. Tuolta tulee vähän tiputtaa öljyä tonne. En tiedä, onko toi kallistussylinteri tossa vai onko se tuolta hytinalta jostain, mutta sen näkee sit kun sen kippaa ja. Sitten on vähän työvalopäivityksiä. Tässä on tonne ylös 3 valoa ja sitten on toi 100 wattinen, niin se olisi tarkoitus laittaa tuohon noin hakkuun päällä näyttävään, tuolla on 250 wattista, niin sitten tuohon keskelle vielä sen saisi sen laitettu siihen. Ja ukkolla on tässä työn alla nää riipukejarrut täältä ja täältä. Ne oli vähän heikkoa, ne on vähän saanut öljyä ja tässä on vanhaa ja tässä on vanhaa. Sitten se on tehtaanlainen uusi. Ja sitten ei ollut liikkeessä tarpeeksi niin toiset vähän improvisoi ja kuppiporan kanssa veti tosta auton jarrupalasta. Kai sekin sieltä toimii. Paremmin ainakin kuin vanhat. Ja sitten se oli vielä väärin kasattukin. Et se ei oikein toiminut. Ainakaan niin tämä heiluriliike, niin se oli semmonen, meni, niin se hakkuupää lyö tonne melkein puamiin. Se on aika ikävä. Pari vuotta aikaa mä hitsasin nämä vahvikepalat tänne. Tuolta näkeekin, että se on ollut ihan paperia noi. Ne petti nämä lenkit monesta kohtaa jo. Niin. Nyt siellä nämä vahvikepalat hitsattu kaikkiin lenkkeihin molemmille puolille. Seuraavaksi varmaan alkaa nämä pettämään ja saa niitä uusia. Tuolla olisi vielä xenoni, tekisi mieli sekin vaihtaa. Ei nyt ole mitään hyvää työvaloa laittaa siihen, on että huonoja halpoja vaan. Pistetään ne johonkin toissijaisiin koneisiin. Tässä on näitä vanhoja alkuperäisiä xenoneja. Tässä on vielä niinku pari ihan hyvääkin. Mut no, näistä on vähän aikaa jäänyt ohi jo. Nää on aika hyvin kärvistynyt jo osa ja vettä oli sisällä osas. Täälläkin on vettä sisällä. Palo kylläkin, mutta ei se mihinkä näytä tietenkin, kun toi heijastin pinta on lähtenyt. Nyt siellä on 2 50 wattista LEDiä. Ja. Sitten tässä kyljes, niin tässä oli 2 xenonia per puoli, niin nyt siinä on 2 tämmöistä 50 wattista, sitten 1 tämmönen 40 wattinen. 40 wattinen ja kaikkein paras olisi ollut, jos olisi ollut työvalopalkki tonne, mutta ei nyt sattunut olemaan semmoistakaan hyllystä. Mennään näille. Kyllähän niilläkin näkee, kun ei noista palaudu kun osaa enää. Etuvalo tokas noin 50 wattiset ja nää tietysti piti vaihtaa nämä liittimet kaikki noihin deutseihin, kun noissa xenoneissa on niitä omia liittimiä. Ne ei sovi sit mihinkään muualla oikein. Tuossa on tommonen hyvä asennussatsi ja asennusjuoma tietenkin, niin tulee vähän parempia kytkentöjä. Ehkä. Täällä vähän tätä ryjää täällä hallissa. Täällä on niin paljon tätä kaiken näköistä asiaa työn alla. On perämoottori tossa ja se tarvitsisi siitä, tai saat boosteri tänne ja tässä sitä ruvet hitsailemaan ja veistelemään heittokalastusveneeksi. Ja.
Sitten on kaverit sai yllytettyä, niin vähän pilkkivehkeitä sää näin. Ja niitä ei vielä päässyt testaamaan mukaan omaan lampeen 8-tuumasta Strikemasteria. Kairateline on tässä vähän kans tuloillaan ja se on vähän kans vaihe siinä on itteli ja kaveri. Siinä on vähän jikipäit ja nyt toi pilkkijahki on niin paremman puutteessa, kun on vähän huonot kelit, niin ollut tommonen hylsyvarasto. Tää luotain oli soutuvene sitten, mutta se sopii tähän ahkionkin hyvin. Se saa olla siinä. Muuttelee sit, jos toteet on huonoja. Semmosta. Tuossa on vähän jäähdytysletkuu reserviä. Kaikissa koneissa niitä ainoa. Yksi pyöräkuorma, jota saa odottaakin, että pitäisi toi letkulämmitin laittaa. Ei ollut sopivan kokoista. Tirasin Virosta vähän enemmästä ja sit, niin on sit tulevaisuudessakin taas. Täällä on vaan tämmöstä ryijää. Ja asennusjuotavaa tietenkin. Tärkeimmät asiat. Niillä ihminen pärjää.